Moro! Mä oon ja tässä tulee muutama sananen pääministeri Sanna Marinin ulko- ja turvallisuuspoliittisesta osaamisesta tai pikemminkin sen tähdellisestä puutteesta. Nimittäin pääministeri Marin loi lausumahan kansainväliselle medialle Reutersille, että on erittäin äh, epätodennäköistä, että Suomi hänen vahtivuorollaan liittyisi NATOon. Ja osa sitten mitä tahansa mieltä tästä NATO-jäsenyydestä, niin ajoitus... Tässä ei olisi voinut olla hirvittävän paljon huonompi tässä Marinin lausunnossa. Nimittäin, niin kuin kaikki uutisia lukeneet on tuota, viime aikoina voinut huomata, niin Venäjä on merkittävästi kohdistanut painostustoimia Itäiseen Eurooppaan ja, ja jopa tuota, koko Euroopan unioniin ja Suomeen. Venäjä esimerkiksi nyt ottanut tämmöisen vanhan liiton etupiiriaan omaksi tähtäimekseen ja, ja tuota, käynyt neuvotteluita Naton kanssa siitä, että et niin sanotusti rauhoitettaisiinko Itä-Eurooppa tältä NATO laajentumiselta, ja jos NATO tähän olisi suostunut, niin se olisi tarkoittanut sitä, että, et Suomi jää niin sanotuksi no man's landiksi, eli toisin sanoen äh, Venäjän satelliitiksi ja Venäjän nautintaoikeuksien piiriin, ja meillä ei ole silloin ollut mitään mahdollisuutta päästä enää NATO-jäseneksi. Äh, Ukrainan rajalle on keskitetty joukkoja jo pitkään, ja Ukrainassa valmistellaan jatkuvasti Venäjän toimesta sotatoimia. Useat äh, tota, asiantuntijalähteet, Ennustaa, että Venäjä hyökkää tavalla tai toisella Ukrainaan joko tammi- tai helmikuun kuluessa. Toivottavasti ei hyökkää, mutta tilanne siellä kiristyy koko ajan ja kukaan ei tiedä, mitä seuraavana viikkona tulee tapahtumaan. Itämerellä seilaa venäläislaivoja aivan kummallisilla reiteillä. Ruottalaisessa ydinvoimalassa on nähty raskaan kaliperin droneja kuvailemassa ja lentämässä. Kotlantiin on, on, tuota viety miehistöä ja, ja panssarivaunuja. Ruotsi on kohottanut valmiuttaan. Ja jopa Suomen puolustusvoimien pääsi pääesikunnasta sanotaan, että valmiusta on tehostettu. Turvallisuustilanne on vaikeasti ennakoitava, mikä suomeksi tarkoittaa sitä, että turvallisuustilanne on merkittävästi heikentynyt. Niin ei tässä tilanteessa jumalauta voi mennä sanomaan Suomen pääministeri kansainväliselle medialle, että mitä tahansa Venäjä tekisikin, niin eihän ainakaan NATO-jäseneksi NATO Suomea on viemässä tähän niin Jumalauta paljastaisi viholliselle omaa strategiaa, tai, tai, urheilussa paljastaisi että, että, tuota, oma pelikirjansa, että miten me aiotaan tätä peliä pelata, että, te mahdollisimman, että, että, vastustaja voi mahdollisimman hyvin valmistautua siihen, mitä te aiotte tehdä. Tämä on niin pöyristyttävän typerää. Aivan niin kuin siellä Barinin esikunnassa ei kukaan ä, ajaisi edes yksi valo päällä, puhumattakaan siitä, että saataisiin välillä välätettyä vähän pitkiä. Erityisen pöliä tämä on sen takia, että tasavallan presidentti, eli tällä hetkellä Sauli Niinistö, meidän perustuslain mukaan johtaa Suomen ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Ja tätä työtä Niinistö on yrittänyt tehdä, esimerkiksi juuri laittoi twiittiä siitä, että on jutellut Bidenin kanssa ja e, tuota, Euroopan turvallisuudesta jutellut. Ja tämä on tämmöinen diskreetti, siis tiedoksi Marinille ja hänen kabinetille, että tämän, nämä on tämmöisiä diskreettejä ä, kansainvälisen politiikan... Ä, tota, Miksi niitä nyt sanoisi, tämmöisiä varoitusmerkkejä esimerkiksi Venäjän suuntaan, että Suomi tekee jatkuvasti yhteistyötä Naton kanssa, läntisten demokratioiden kanssa ja meillä on valmius sotilaalliseen yhteistyöhön meidän oman tämmöisen tuota, geopoliittisen viiteryhmän kanssa, tai aattelisen viiteryhmän kanssa, ja kaikelta tältä työltä vie maton suoraan jalkojen alta joku näinkin typerä lausunto, että ei missään tapauksessa tai erittäin epätodennäköisesti ei tulla liittymään NATOon Marinin vahtivuorolla. Mä oon, Joo, vahtivuorolla. Se on, jos nukkuu vartiossa, niin mun mielestä sitten on sama olla olematta vartiossa kokonaan. siihen siihenhän on tietenkin ihan hirvittävä onni, että tätä Marinin pääministeri kautta ei pahimmillaankaan ole, ole jäljellä enää kuin hieman reilu vuosi. Mutta eihän niin kuin sattuu päähän, että me, me pelataan kuitenkin tällä hetkellä meidän sisäisellä turvallisuudella, ul ulkoisella turvallisuudella. Pahimmillaan pelissä voi olla se, että me joudutaan sotaan tai miehitetyksi tai me, me tota, menetetään meidän itsenäisyys. Ei tämmöisiä lausuntoja mä, niin pääministeriltä missään nimessä tulee hyväksyä eikä varsinkaan omaan toimivalla ylittämistä tällä tavalla. Ei näin. No mutta, on mä siitä huolimatta, kun sanoin tuossa aikaisemmin, että otta te nato jäsenyöstä mitä tahansa mieltä, niin mun mielestä silti pitäisi liittyä NATOon mahdollisimman nopeasti. Mutta sen pidemmittä että täältä tähän me palataan ensi kerralla asiaan. somoro.